Manchester City otti Stoken vieraana 0-2 voiton maanantaina, ottelun hahmo oli Cityn David Silva kahdella maalillaan. Silva onnistui ensimmäisen kerran 10 minuutin kohdalla ja uudestaan 50. peliminuutilla. Cityn manageri Pep Guardiola kehui Silvaa ottelun jälkeen. Cityn ero sarjataulukon kärjessä ennen Manchester Cityä on 16 pistettä, kun vain 8 ottelua on pelaamatta, hän kontrolloi pelinopeutta täydellisesti. Normaalisti ihmiset puhuvat hänen teknisistä kyvyistään ja sen jälkeen siitä, ettei hän voi olla aggressiivinen kilpailija. Ja hän on molempia, hänen taidoistaan ei ole epäilystäkään, mutta sen lisäksi vaikeilla hetkillä hän on aina paikalla. Hän kontrolloi ottelua ja pelin tempoa antaen meille mahdollisuuden kontrolloida ottelua, lisäksi David ja Ilkka Gundogan ovat aggressiivisempia ja juoksevat enemmän taustalta. Se auttaa meitä hyvin paljon kontrolloimaan ottelua, Cityllä on edessään harvinainen 3 viikon tauko ennen seuraavaa ottelua, Guardiola aikoo käyttää tämän ajan hyödyksi harjoittelemalla Abu Dhabin lämmössä. Meillä on nyt 3 viikon tauko ja matkustamme Abu Dhabiin harjoittelemaan. Siellä on paremmat säät ja olosuhteet tapojemme muuttamiseen ja yhdessäoloon, tulemme takaisin vahvempina, seuraa myös Twitterissä @pasirosti @vaihtopenkki.com.